8. päivä tammikuuta perjantai. Lepopäivä salilta. Ja huomennakin on tylsät 2 päivää tulossa, kun ei pääse puntille. Mutta kello 7:50. Loppu uni kesken. En tiedä miksi. Patta ainakin kurnii siihen malliin, että sekin voi olla tää herätti. Mutta mäpä tein tässä aamupalaa ja ala syöpöttelee. Taas samanlainen setti kuin eilenkin. Ai ettäkö hyvä. Ainoana erona nyt kun on lepopäivä, niin tai kun ei oo reenipäivä, niin EAA ja sitten tuolla on se L-tyrosinijauhe. Vitsi, että tuntuu muuten selkä hyvältä eilisen reenin jälkeen. Hyvällä tavalla kipii. Selkä ei kun leviää. Mutta ei se haittaa. Mä lähden käymään suihkussa ja sitten sitä saakin melkein pakata eväät ja lähteä töihin. Me perjantaina aukastaan aina 10. Ja kokeilen kuvata taas päivän mittaan kaikenlaista. Taas eväitten pakkailua. Tuolta noin. Tuonne. Nyt ei ole hapankorppua, kun muisti tehdä oikealla riisimäärällä ruuat. EAA on tuossa. Omenoita. Meinas loppua joku 2 pitää käydä saleesta ostamassa. Meillä on hyvä, kun siinä Bodycenterin yläkerrassa salee, niin pystyy käydä ostaa salaatti tuonne. Ja sitten otetaan vielä tuolta jäätelön pakkatöihin. Eikö oteta? Ei me sitä oteta. Tällä kertaa. Pistäkää vinkkejä, jos haluatte videokuvaa jostakin. Sori, jos on punainen naama, jos tuli suihkusta. En tiedä, minä itse tykkään ainakin. Tai on ihan mukavaa tämä kuvaaminen, niin ihan tämmöisiä arkisia asioita, mitä tulee joka päivä tehtyä, niin mä kuvailen tämmöisiä. Ja jos ei kiinnostaa tai vituttaa katsoa, niin eihän niitä ole pakko katsoa. Mutta pistäkää ehdotuksia, mistä haluatte videoa ja puutuu käsi. Niin pistäkää ehdotuksia, jos haluatte videoa jostakin ja muutakin kommenttia. Onko videot paskoja vai hyviä vai tehdäänkö lisää samanlaisia. Aika laillahan se on semmoista samojen asioiden toistamista päivästä toiseen. Eipä sitä ikinä tulisi kuvattua teille mitään, jos ei niitä kuvaisi sitten. Mä ajattelin, että kuvaillaan tämmöisiä
videologeja aina päivittäin tai ainakin suurin piirtein yritän viikoittain. Ja vaikka se on tosiaan vähän tämmöistä saman toistamista, mutta niin. Kello tulee 25 yli 9 ja 10 alkaa työt. 20 minsaa menee motaria myöten, kun menee Tornioon. Pitää laittaa tässä lähtemään, ettei myöhästy. Saisi tuo pakkanenkin vähän lauttaa. Ja seuratkaa YouTube-kanavaa ja ehdotuksia, kommenttia. Mukava kuulla kommenttia. Tykkäättekö te näistä videoista, ettei turhaa tee. Mutta eipä siinä. Mä lähden töihin ja semmosta. Kello on 1 päivällä tai 20:01 ja kahvitauolla. Vähän kiirettä ollut tässä hupakkaa työlomassa. Ei oo kerinyt hirveänä kuvailemaan. Mutta hörpätään sumpit tässä ja jatketaan hommia. No niin. Kello on 2:30 ja päivän 3. ateria. Kannoa, valakuaista ja riisiä. Sitten eaata, desi taas, omena, multivitskut ja salaatti. Nyt muistin keittää riisiä oikea määrä, niin ei tarvinnut hapankorppua. Tai sori, valehteli. Aila teki mulle eilen illalla eväät. Kello on 7:20 melkein. Töistä päästy. Perjantaisin loppuana 6 ja käväsin kaupassa. Lidlistä minä ruukaan ostaa täällä on Ailan maito. Lidlistä minä ruukaan ostaa kaikki vihannekset. Yleensä kurkut on tuossa. Siellä on vähän edullisemmat ja paprikaa. Jäävuorisalaatti. Toinen. 3. Eleppo sieltä ei tarvitse itse alkaa punnittamaan. Kalakkuna leikettä. Pari pakettia. Illalla otan 60 grammaa vähän siitä otan rotskuja illalla. Tomaatteja muutama. Sitten iltapalalla on nyt ottanut rasvaa tämmöisestä juustosta. Sillä lailla, että tässä on 100 grammaa, se on 17 grammaa rasvaa ja mä otan tätä 45 grammaa, niin tulee 7,5 grammaa rasvaa. Nauda ja jauheliho. Aila aikoo tehdä lihapullia siitä itelle. Sitten on kanaa. Ja lisää kanaa. Yllätys, että saliharrastaja syöpi kanaa. Sitten iltapalalle on syönyt nyt tämmöstä taikaruisleipää. Elekkari hyvän makuunen. Ja tuosta minä oon ottanut hiilarit iltapalalle nykyään. Yleensä minä ostan hedelmäkki Lidlistä.
Mutta nyt oli tosi huono valikoima. Ja nyt ostin sitten Sittarista omenat. Pannaan suoraan tuonne sinne, minne ne kuuluukin. Sitten rahkaa ostan kans jostakin muualta kuin Lidlistä. Lidlissä on niin paha se sementti. Rahkaa minä otan 100 grammaa iltaisin nykyään. Ja kananmunia ostettiin kans tuosta Sittarista nyt. Kun Lidlissä ei ole L-kokoisia. Siinä on parin päivän eväitä. Ei varmaan mitään ihmeellistä ole tässä lepopäivänä ja eipä sitä meikäläisen elämässä muutenkaan mitään hirveän ihmeellistä tapahdu, mutta tämmöistä tämä on. Mutta me aletaan katsomaan sitä uutta Labyrintti-elokuvaa ja käydä pesulla tässä ja kyllä sitä sitten on jo valmis melkein nukkumaan. Katsotaan, jos huomenna keksisi taas kuvattavaa, niin tosiaan seurakkaa YouTube-kanavaa, tykäkkää Facebook-sivusta, seurakkaa Instagraminsa ja silleen. Ja kommentoikaa videoihin, mitä olette mieltä. Ja pakkotoistolla oli tullutkin jo hyvää kommenttia, niin kiitos siitä. Lämmittää mukavasti sydäntä, kun näitä videoita tekee ja saa positiivista kommenttia. Mutta ei siinä. Se on huomiseen. Moro!